Kurkistus kulisseihin jatkuu Terhi Häkkisen ja Päivi Kinnusen opastuksella. Tervetuloa mukaan. Joo, eli siis tällä hetkellähän me ollaan Pohjois-Karjalan prikaatin kantahenkilökunnan vanhalla asuinalueella. Ja se tyhjeni silloin 80-90-luvun vaihteessa. Ja tosiaan aloitetaan tästä pappilasta. Eli isä Anttahan esittää Hannu Virolainen, kuka on meidän paikallisia näyttelijöitä. Ja hänen vaimaa Helinä esittää Kaarina Turunen. Ja tämän talon sisällä on toinen talo. Siellä ei kuvata sisällä ollenkaan, vaan meiltä löytyy sitten ne koulun tilat tuolta mönnistä. Ja sitten isäntolla on tämä kasvihuone. Eli sehän on lavastettu tällaiseksi englantilaistyyppiseksi. Erikoista siinä on se, että siinä on neljällä seinällä ovet. Ja se johtuu siitä, että sitä pystytään sitten kuvaamaan joka suunnasta. Ja sitten kun myöhemmin käydään siellä sisällä, niin tosiaan nämä keskimmäiset ovet, niin ne on tehty leveämmiksi sen takia, että me pystytään kameralle rakentamaan siihen rataan ja se kamera pystyy liukumaan siitä sitten ohitse. Ja tosiaan se on rakennettu tämä kasvihuone vuonna 2005 ja siihen on saatu nämä kaikki ikkunat ja karmit niin lahjoituksina. Ja ne on sitten sen jälkeen muokattu niin, että ne sopii tähän meidän sarjaan. Ja aluksihan se näytti aivan upo uudelta. Ja meillähän tuli sen jälkeen plakinointiryhmä, mikä sitten sai näyttämään sen siltä, että se on siinä pidempäänkin ollut. Ja tosiaan sitten tuosta Tsa-saunasta. Eli isä Antto, eli Hannu Virolainen, on rakentanut tämän Tsa-saunan itse. Se on tuotu tänne Kiihtelysvaarasta, missä se on toiminut vanhana vilja-aittana. Ja se on vuodelta 1896. Ja tosiaan Hannu Virolainen on myös tehnyt nämä kauniit kirjailut, mitkä sitten näkyy, kun lähempänä käydään katsomassa. Niin hän on myös tehnyt ne siihen. Ja sitten tuon kupolin on meille ystävällisesti tehnyt Outokummun lavaste opiskelija-opinnäytetyönään. Meillähän käytetään paljon harjoittelijoita tällä kylällä, eli meillä oli nyttenkin kuvausryhmässä vähintään 2 ihmistä tuolta Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulusta harjoittelussa. Samoin kuin Anto ja Helinän kasvihuone, sekin on Outokummulla vasten opiskelijoiden opinnäytetyä. Ja sitten Kirstilä. Eli Kirstiläkin on myös rakennettu tähän 2005. Ja se on myös tämmöinen kesälavaste. Ja tosiaan, niin kuin Päivikki sanoi, se on lavastettu tällaiseksi terijokelais-hankolaistyyliseksi huvilaksi. Ja tämän takia sitä kuvataan ainoastaan edestäpäin, koska ne huvilat oikeasti on erittäin leveitä rakennuksia. Ja sitten tuolta sivusta tulee ilmi, että tämä onkin todella kapea rakennus. Ja tosiaan tuolla takapuolella siellä ei ole ikkunoita ollenkaan. Ja puolet tästä talosta niin on kokonaan tyhjää tilaa. Ja kaikki aina ihmetteli, että minkä takia Kirsti leikkaa, syö ja ottaa ystävät aina vastaan tosiaan tässä talon edustalla. Että hän ei ikinä mene tähän kauniiseen kotiinsa sisälle. Ja se tosiaan johtui tässä ensimmäisessä tuotantokaudessa siitä, että hänellä ei ollut noita sisätiloja ollenkaan. Ja nyt hänellä tosiaan on lavastettu tuonne kirjasto ja sitten tuohon päätyyn on lavastettu makuuhuone. Ja muistatte varmaan semmoisen kohtauksen, missä Hanna Kotilainen on tuolla ylhäällä terassilla ja hän sitten juttelee Jakelle tuohon alas. Niin tosiaan hänet on turvallisesti ulkokautta viety tuonne kuistille, koska sisältä ei löydy rappusia ollenkaan. Ja se on myös saanut tämän saman käsittelyn, tämä plakinointiryhmä on käsitellyt myös tämän rakennuksen silloin, kun se rakennettiin. Ja Kirstilästä vielä sen verran, eli tämän kylän ulkonäöstä ja lavasteista vastaa lavastaja Minna Santakari. Ja hän on Markku Pölösen luottolavastaja ja on ollut monessa hänen tuotannossaan mukana ja saanut niistä myös Jussi-palkintoja. Niin yksi hänen tavaramerkki näkyy Kirstilän kohdalla, eli noi pari ovet. Ja opettajatar Kirsti Miettistä näyttelee Maria Sid ja hänen vuokralaistaan Hannaa Laura Pirn. Ja sitten seuraava rakennushan meillä oli tämä tohtori Roseniuksen koti ja vastaanotto. Eli sehän on lavastettu ulkopuolelta tämmöiseksi funkkishenkiseksi. Ja siitä löytyy myös Minna Santakarin yksi tavaramerkeistä, mikä on sitten nuo pyöreät ikkunat. Ja se myös jatkuu sitten tuolla sisällä päin. Eli sieltä löytyy sisältä tohtorin oma vastaanotto sekä sitten nämä odotustilat. Rakennukseenhan
tohtori ottaa aina vieraat vastaan tältä puolelta ovesta, mutta oikeasti tuonne rakennukseen ei pääse sisälle kuin tuolta toisesta päästä. Ja tuolla sisällä ne lavasteet on niin sanotusti peilikuvana. Eli kun sitten tuolla sisällä kuvataan, niin täytyy tarkkailla, ettei sitten ikkunoista kuvata ulos. Ja tohtori Martti Rosenius näyttelee Heikki Kinnunen ja hänen poikansa Jake ja Peter Franzén. Ja tosiaan Jakehan pitää tätä hotellia Saara Tornikosken kanssa. Ja aina kun Jake lähtee kävelemään hotellille, niin hänhän menee tuota rinnettä alas. Mutta oikeastihan hotelli sijaitsee tuolla suunnassa. Ajoittekin siitä varmaan ohite ja tunnistitte mahdollisesti rakennuksen. Eli siis johtaja Saara Tornikoskihan näyttelee Lotta Lehtikari. Ja tämä hotelli Miikkulinna, niin se on alun perin toiminut keuhkoparantolana, se on rakennettu 1920 ja sen jälkeen se on toiminut myös sotasairaalana ja tällä hetkellä siellä on vastaanottokeskus ja yksityinen hoitokoti. Ja tosiaan meidän hotelli Miikkulinnaa kuvataan ainoastaan siellä ulkopuolella, eli sitä taloa ulkopuolelta. Ja kun mennään sitten vastaanottoon, niin me mennään Joensuun teatterin toiseen kerrokseen, minne tämä vastaanotto on sitten lavastettu. Joo, ja tässä tämä Kaisan kauppa. Niin se on ollut oikeastikin ennen kauppa. Ja yksi tärkeimmistä elementeistä, minkä Markku Pölönen sarjaan halusi, kylän vetonaulaksi keskipisteeksi. Kauppa on lavastettu sisältä ja siellä kuvataan hyvinkin paljon. Ja tuo Arjan ja Harrin remontoitu koti, niin remontti valmistui vasta kolmannelle tuotantokaudelle. Eli saatte juonipaljastusta vähän pitemmältä ajalta tänään. Ja tätä kauppiaspariskuntaa Arja ja Harja näyttelee Elina Knihtilä ja Heikki Hela. Ja kaupan yhteydessä oleva Maikin entinen baari, nykyinen kahvila, valmistui sisältä kuvauspaikaksi kesällä 2008, eli on toisessa tuotantokaudessa mukana, samoin kuin tuo paviljonki. Ja tuo paviljonki on siitä tyypillinen puolitila täällä Miikkulassa, että sateen sattuessa sen alle on erittäin helppo ja kätevä mennä kuvaamaan. Koska asia on niin, että Miikkulassa paistaa aina aurinko, aina on hyvä ilma lämmintä ja ikinä ei saada vettä. Niin sen takia täällä pitää olla just tuommoista puolitilaa, että päästään sitten sen sateen sattuessa sen suojaan kuvaamaan. Ja silloin kun täällä ei oikeasti aurinko paista, niin me luodaan se Miikkulan aurinko semmoisilla isoilla valoilla. Ja viime kesä oli esimerkkinä siitä haasteellinen, että niitä oikeasti aurinkoisia päiviä oli vaan muutamia. Niin sitten kun kuvattiin, niin se meni suurin piirtein niin, että työryhmä oli pilkkihaalareissa, kun näyttelijät oli uimapuvissa. Ja tuosta Maikkilasta vielä, sekin on uutta rakennuskantaa Miikkulassa, eli 2005 siihen rakennettu. Samoin kuin Kirstilä, se on kesälavaste, eli aika tyhjää täynnä. Ainut sisätila, mikä sieltä löytyy, on puolipyöreä kuisti. Ja kahvilanpitäjä Maikkia näyttelee Sanna-Kaisa Palo ja hänen miesystävänsä Veikkoa Taisto Reimaluoto. Sitten meinataan unohtaa tämä taksikuski Sahiojan koti. Eli taksikuski Sahiojahan esittää Ismo Apel ja hänen lapsiaan Jonna ja Kaitsoa esittää Amanda Pilke ja Mikael Ikonen, ketkä ovat myös täältä Pohjois-Karjalasta. Ja tosiaan tuossa Sahiojan talon sisällä sijaitsee meidän SF-filmiteollisuuden toimisto. Eli siellä ei kuvata ollenkaan sisällä. Ja se on lavastettu kolmelta seinältä, eli takaa kun sitä katsoo, niin sieltä löytyy sitten tämmöinen vanha mineriittipintainen rakennus. Ja totta kai hän, taksikuski Sahioja, kun hän menee sisälle, niin hän menee tästä nämä kuistin rappuset ylös ja avaa oven ja menee sisälle. Ja hän astuu tilaan, josta ei pääse minnekään. Ja taksikuski Sahiojan sisätilat löytyy meiltä sitten vähän matkan päästä tuolta toisesta rakennuksesta, minne ne on sitten lavastettu. Ja tuo jumppasten etupihahan tuli meille tänä kesänä, eli se tullaan näkemään sitten kolmannen tuotantokauden jaksoissa. Eli siis meillähän on kuvattu täällä kolme tuotantokautta. Ensimmäinen tuotantokausihan on tullut ulos televisiosta, ja se kuvattiin kahtena kesänä. Viime kesänä kuvattiin toinen tuotantokausi, ja tänä kesänä kuvattiin kolmas tuotantokausi. Ja mehän kuvattiin kesäkuun alusta tähän elokuun puoleen väliin asti. Ja vielä kerran, ketä muita näyttelijöitä tässä sarjassa on mukana, eli Jumppasten perhettä äiti Vappua näyttelee Kaisa Ursinus, poikia Jormaa ja Jaakkoa Juha Veijonen ja Janne Kinnunen ja Pauli Puhakkaa Pekka Valkeajärvi.